terve vaan kaikille. Tää on mun eka vlogi. Ja mä oon siis Petra. Ja täällä on kaikkea jännää. Kaikkea jännää. Mutta siis... Niin, siis mulle saa lähetellä kaikkia haasteita. Ja kaikkea. Että tilatkaa myös mun kanava ja kommentoikaa. Ja no niin. Mulle siis saa lähettää hyvin haasteita. Ja sitten mä teen kohta toisenkin videon, missä mä sitten esittelen mitä eläimiä meillä on. Ja se oli sitten. Moikka!